säkin oot täällä? Eikin lää nyt menee oikeesti. Mulla on nettitreffit alkamassa. Ei voi olla totta, niin mullakin. Hauska sattuma. Ei saatana, siis oot sä se Kedon kaunein kukka 90? Oon mä! Vitunmoinen sikahintti! Vittu, olis sä nyt pitänyt arvoa? Mä oon aina tiennyt, että säkin oot niitä miehiä. Joo, mä lähden nyt menee. Ootko ottanut perseen? Me vittuu saatana läskihinttiä, me helvettiin! Älä nyt jykä, se oli vitsi. No, se meni jo. Kato perkele, jätti mulle kahvin. Vittu, tähän pitäis varmaan laittaa jotain terästystä. Sori, että mä oon myöhässä. Oot sä se Kultakala 90? Vittu, teki kyllä hyvää saada persettä pitkästä aikaa, joo. Hei, ensi kerran otat sitten kurkkuun. Joo. Mun pitää nyt lähteä, nää on ihan hyviä juttuja, niin soitellaan vaikka, joo, soitellaan. Vittu, tulispä täällä.